No niin, taas vaihteeksi Aspenin ihmeellisiä sähköjä selvittelemässä. Kaikki siis onneksi toimii, mutta haluaisin vähän siistiä näitä sähköjä. Ja täällä on tämmöisiä ihmetyksen aiheita. Että tässä on kytkenyt sokeripalaa muutamat piuhat, mitkä on löytynyt tällä irrallisena. Plus irrallisena löytyy tämmönen ihme hattuliitin ja tämmönen apika. Onkohan tämä jossain sinisessä piuhassa kiinni tämä apika. Hattuliitin on ruskeassa. Sokeripalassa on sitten sinivalkea. Sitten onko tuo ihan valkea. Sitten tuonne onko tämä nyt violetti vai purppura. Ja sitten on tämmönen violetti purppura valkea. Sen minä onkin selvittänyt, että se näyttää olevan ajovalojen piuha tämä. Ajovalotkin onneksi siis toimii, mutta jostain syystä tässä on näin. Mihinkään näihin ei tule minkäänlaista virtaa, jos ei ole päällä vehe. Niitä nyt on turha räplätä siis nyt, kun ne ei tosiaankaan tuo, mutta kun minä pistän virrat päälle, niin no perhana, ei se nyt tarvitse pyöriä. Riittääkö on virrat päällä? Kuuluu mahdollisesti äänikin. No niin. Nyt siis tämä hattuliittimeen tulee tämmöisiä ihmelukuja. Nyt tämä apika paksussa sinisessä piuhassa. Siihen tulee siis virrat. Nyt tuo sinivalkea. Siihen ei tule mitään. Nyt tuo valkea. Siihen tulee siis täydet virrat. Nyt tuo violetti. Se antaa nyt tämmöisiä hassuja lukuja. Mutta muistaakseni jos käynnistää auton, niin ihan pyörimään asti pistää mutin. Tulikohan siihen? Eipä taida muutosta ollenkaan. Valkea. Sinivalkea. Ja valkea apika paksussa sinisessä piuhassa. Tämä hattuliiti. Semmoista ihmetystä. Tällä kertaa. Jep.